Okei, moikka. Tai siis morjenslöö, ei. Mä näytän teille tosi hieno jutun, mitä kävi, kun mä päivitin mun puhelimen. No, ensinnäkin. Tämä. Oho, siis tämä. Näkyyköhän tää? Toivottavasti tää näkyy. Siis kattokaa. Siis tää on tämmönen. Se ei ollut ennen tollanen. Sitten tässä on vielä tämmösiä tällaisia. Kaikkea. Mä katsoin, että tossa lukee MPC. TVn kaukosäädin, tuolla on joku tommonenkin värinä. Ja sit täällä on tämmösiä sivut periaatteessa. Ja kaikki viestinnin jutut näet. Ja tuohon on tullut tommoset plussat. Kaikki tommosia on tullut tommoset plussat. Aika hieno. Seuraava päivitys kun tulee, niin päivitän. Ja moi moi.